Ei kun lauletaan. Ei, ota se. Mikä se laulu on? Ei, kotiin. Okei, no. Noniin. Kotiin, kun kaipaan kotiin, falalaian, soida annan. Sajun, tuiman sajun, mä kutsun kaadan, se iskee maahan, mut mikään estää ei voi mua elämästään. Nautin tänään, ei kukaan sitä estää. On aikaa, on meillä aikaa, ihanimpaa, lemmen taikaa, karri karri, kipuoikoon taivaan. Unohtukoon murheesi ja vaivaa, en tiedä mitään, niin suuremmoista, kun laulun mahti, hei siis iske tahti, karri karri. Nyt sydän kutsuu, istu pois.